Ihmistä jännitti paitsi voittoa myös, hiihtääkö Mika Myllylä vai ei. Valmiina. Keski-Pohjanmaan viesti hiihdetään kuntaviestinä, jossa nuorin sarja on 16-vuotiaat. Tänäkin vuonna ladulla riitti vilskettä, sillä jotkut kunnat olivat ilmoittaneet mukaan jopa 3 joukkuetta. No Petri, paljonko sulla ikä? 12. Ja monivuotiassa hiihdä? 18. Eikö hirvitä yhtä? Ei. Hiihtoliiton puheenjohtajalla Paavo M. Petäjällä on omat muistonsa maakuntaviesteistä. Vuonna 1978 Haapajärven kaupunginjohtajana ollut Petäjä, kun oli uhonnut himankalaisille. Että jos meinaatte Nivalan maakuntaviestissä olla samalla maalisuorella kuin Haapajärvi, ostakaa moottorisaha, että saatte jatkettua maalisuoraa. No miten ollakaan, Himanka voitti ja me oltiin vasta 4. Ja tämän jälkeen himankalaiset on luvannut toimittaa minulle se moottorisahan. Onko sitä näkynyt? Ei ole vielä näkynyt. Markku Sillanpää, Keski-Pohjanmaalla on nyt lykitty 50 maakuntaviestiä. Ja monesko tää oli sinulle? 43. Mikä vetää aina muka? No viesti tietysti. Ei siitä pääse mihinkään, se on. Se on ylivoimainen mitä on ollut. Kilpailullisesti viestin jännitys huipentui siihen, saako Haapajärven joukkuetta ankkuroinut Mika Myllylä nostettua kuntansa kärkitilalle. Yli 5 minuutin taka-ajo oli kuitenkin olympiavoittajallekin liikaa. Haapajärvi kuitenkin viestin toinen ennen Ylivieskaa. On se 13, 12 kohdin eka kerta. Että se on lähinnä sieltä ja sitten tämä... Maria Isosalo, tämä on tämä meidän Keski-Pohjanmaan maakuntaviesti aina ollut semmoinen täynnä hegemoniaa. Ja, että kyllä tämä nyt on varmaan niitä hienompia hiihtojuhlia, mitä kansalle voit niinku tarjota. Juhlaviestin ylivoimaiseksi ykköseksi hiihti Ny Karleby. Ja sekös oli joukkueelle mannaa.